Se olisi hyvin tärkeää, että Pärnussa olisi lentokenttä. Suomi on pitkä maa ja esimerkiksi pohjoisesta on semmoinen 400–600 kilometriä ensin Helsinkiin, mistä alkaisi matka Pärnuun. Ja lennot mahdollistaisivat sen nopean siirtymisen. Vanhempia ihmisiä, eli heitä, jotka eivät kykene sillä bussilla matkustamaan sitä 8 tuntia Helsinkiin. He tarvitsevat semmoisen nopean siirtymisen, on vanhempia ihmisiä ja kylpylämatkalla. Meillä on aikaisemmin ollut lentoja keväällä ja syksyllä, joku 5–6 lentoa ja aina yhteen koneeseen mahtuu semmoinen 70 ihmistä. Että siitä voi laskea, että nyt tänä keväänä Saarenmaalle esimerkiksi meillä oli semmoinen 300 matkustajaa yhteensä 4 lennolla. Kyllä, nimenomaan pohjoisesta. Et nyt meillä on esimerkiksi, koska Pärnuun ei voi lentää, niin ensi keväälle Saarenmaalle suunnitella 6 lentoa, josta kauimmaiset tulisi tuolta Rovaniemeltä.